夫婦だったんだけど、そのそしたら仕方なく飲めた。何ピタに行ったの？大丈夫だよ。10パーって余すか？そうやったらま。カザバース、カザバース。Peekaboo, you fuck you. Musiikki kuulostaa niin vitun lupaavalta. Sota käynnissä, porukka pommittaa täällä tai jotain. Vaikuttaa sinua. Ja mä en tiedä, miksi mä en tulla tänne, mutta nyt mitä tänne.
niinku meritoksissa ja muuta. Se on todettu, että mun pelailussa on niitä aina tällöin. Jaa, sinne ei vissiin mennä. Joo. Nyt saakin ne mennä siis äikästään, mutta tuntuu äskeistä varjoa tossa, mikä se nyt on jaloista. Oi just. Mistä on muita reittiä? Ei vissi, ei. Se on tämä reitti. Pystyis tää reitti. Aivan. Tuolta ei se kiinni. Ei tykkäytä. Okei. Okay. Ja jos mä ei kuvittu liipaa pöittöä, että ei saa. Aina mietitty tulee mieleen, aina kun mä tänne hyppään, vaan se liipa kaikki, mutta kun se ei vaan ole se mahdollisuus, missä on pientä kasvina.
nyt missään näitä. Mitä on missä? Mutta mitä mä missään? Se on se juttu, mitä nyt kysytään. Semmoinen tilanne taas, että mä jätkän sen tauon tästä ja että on